No niin, terve vaan kaikille. Mun nimi on Leinonen ja nyt niinku jo huomasitte, että ei ole kodia. Mä pelaan jotain muuta kuin kodia. Ja mä ajattelin tästä ladata Ragen demoja. Siitä tehdä vähän videoa tällä ja mä en ole ikinä, mä oon nähnyt pari videoa tästä, mutta mulla ei kunnon käsitystä ole, että millainen peli tää on, mutta ainakin niin kuin täällä grafiikkapuolelta ihan siistin näköinen peli. Sup man. To redneck match. Minkähän aikakautta tää perustuu? Pystyks mä sammuttamaan noin radion? Ihan sama. Ei, mutta se väsyttää vähän sen Daltin. Hyvä päivä. Keskiviikkoillasta. Tässä näin. Te varmaan katsotte tätä torstaina, mutta keskiviikon illasta nautin. Mennäköhän helvetti mun pitää mennä. Onks mulla mitään karttaa tai mitään? Ei tossa. Oho. Mitä heittoa nää? Sentrituuretti. RC-auto. Tää mulla on hirveet määrä kaikkea kamaa. No, mä en niitä ota käytä nyt. Ai mä pystyn sprinttaamaankin, okei. Okay. Trust me, they can be mighty useful. Aye, mate. Greetings. Name's Jackie Weeks, and I'm the impresario who runs all the high-speed races in Wellspring. Joo, sun nimi on Jaakko Viikot, kiinnostaa ihan helvetisti liikaa. Opeta se puhumaan. Joo. Hei auto, saaks mä ottaa se? En saa, tyhmä peli. Minun mun pitää mennä. Jätkä on hirveä läskirä, on hengästy niin nopeasti. Tää ois niinku ihan kiva tietää. Hei, tänne mun pitää mennä. Joo, tänne. Sano, että mä saan jonkun näistä autoista. Joo, mä kävin jo puhuu sille. Papa, mitä hittoa mun pitää tehdä? Apua, minne mun pitää mennä? Käviks mä tässä? Hunter. No niin, ja nyt mä oon takas. Ei ju, minne mun pitää mennä? Tänne ylös. Yes. Hyvä musa. Redneck musa. I am a redneck. Yeah. Äsken oli jotain, että tee jotain. Collector, okei. Okay. Entäs nyt? Mitä hittoa mun pitää nyt tehdä? Hei, ei oikeesti ole todellista. Okei, tosta mä saan. Pystyks mä hyppää tonne katolle? En pysty. Mietitään sitten tuon jonnekin reitti. Tonne. Ei. Siis... Tämähän on ihan järkyttävää. We've always got exciting events open. Go talk with Slim in the booth. See what he has running. Ketä pitää mennä moikkaa. Greetings, stranger. Okay. You look like a racer to me. Hey, you ready to try and win some racing certificates? Siis onks tää demo oikeesti pelkästään joku rallitehtävä? Joo, vähän oli hyvä juttu. Joo. Just take a look at all the events we have here. Joo, hop. Alkaa kyllästyttää jo tämmönen, mä haluan tehdä jotain. Mä hypin kun rusakko.
Jätkä muuten hyppii aika vikkelää. Lihava. Check out what races are available. Joo. Joo, tolla mennä. No niin, mä ajattelin, mä olisin päässyt tappaa porukka, mutta en mä pääsekään sit, kun upbreaking your vehicles gives you the competitive edge. Aha, en ehtinyt edes lukee. Kiva homma. En mä mitään vinkkejä. Pick up boost, okei. Tässä on mahtavat pusat. Siis tämähän on niinku se, mikä se on se peli, se. Siis just tämmönen samanlainen peli, mutta se on niinku oikeesti pelkkä tällainen ajamispeli. Siinä on just kaikkia mönkijöitä ja näitä rantakirppuja ja kaikkia muita vastaavia. Mikä se peli on? En mä muista. Apua! Just näin. Panu helvettiin siitä. Paniokohan mä nitroa? Jep, se on joku nitro tai jotain. Joo, no niin, nyt pääsee vauhtiin, jes. Tänne. Joo, no niin. Ja nyt hyppyristä. Sillä lailla, jes, nyt meni niinku kuuluukin mennä. Onkohan A on varmaan käsijarru. Joo. Nitro lisää. Yes. Sit tässä on varmaan yksi kierros vielä. Mutta mä oon kyllä vähän pettynyt, jos ei tässä demossa mitään muuta kuin tää autotehtävä. Sit mä oon vähän. Kyllä tää demo oli niinku, kun mä latasin aika monta pelidemoa, niin kyllä tää oli niihin verrattuna kaksinkertaisen kokoneen. Et. Paha sana. Siitä. Yes. Ja melkein kivööpäin. Aha. Kiva tommonen käännös, että pysähdyin kokonaan. Okei. Okay. Kun on sanonut, että mulla tulee muutakin kuin tää helvetin autotehtävä. Koska autopelit on kivoja, mutta niistä on vähän huono tehdä mitään. Locate Major's Office, okei. Okay. Se on ihan selkeästi täällä. Päin. Mitä näin tekee? Tää! Tää. Nyt mä tajun. Roll. Yes. You won. Vähän mahtava peli. Mutta joo, ei tota jaksa enempää. Etitään nyt se ei tos Eriffin toimista. Report all suspicious acti. Joo, okei. Okay. Täällä on jotain. Keräilykorttia. Se on ihan varmaan jossain tää se Seriffin toimisto. Ei. Missä se on? Tossa on joku baari. Office of the... Yes! Ei ku oliks se pormestarin toimisto, mikä mun piti etsiä. Kyllä, ilmeisesti. Sup, nigga. Katsokaa mikä pullukka. Pääskö mä hyppää tän pöydän takke? Siis vitsi mitä retnekkejä nää oikeesti on. Westland Bandage! Hey yeah! Joo, mulla on viesti. Hei, tää on tylsää. Dangerous life out there. Dangerous life. Hell yeah. Well, I can get all needs. Gonna take some time though. Not sure how long. He must really respect you to give you. Mä haluan tehdä jotain. Mä oon väsyttää. Tämä on tylsää. You can stay here at Wellspring while I'll get his supplies. Miksi? No niin.
bring the authorities sniffing around, and I sure don't need that. So, you'll need to lose the Ark suit for something a bit more modern. Go see the vendor in town. Get some new clothes. I don't care what you do with that suit, as long as no one sees you in it again. Good. Glad we understand each other. Alright, eli vaatteet. Ja mistä hitosta mä löydän vaatteet? Find the outfitters in Wellspring. Hello. Mitä noiks lukee Rastis? Mitä toi hitto on? Ei toi sama kauppa. Missä se vaatekauppa? Mä en tykkää tämmöisestä, kun mä joudun etsimään jotain ilman minkäännäköistä kartta. Aha, okei. Okay. Lapio. Saaks mä se? Höh, huono, kun ei saa edes lapioa. A man from the past walks through my door and goes to show you that no one needs nothing around here. Tota, okei. I can take it off your hands for a fair trade and get you something tota. Onko tää kaveri niinku ihan terve? Each of the suits possesses unique characteristics. It's up to okay, the decide what works best. Look like local receive discount on all cash purchases. Vehicle parts not included. Roughnecks. Build stuff like a pro. Tota mä otan, mä otan nyt tän ensimmäisen. Paska, ei oo, papa kumman mä otan. Ihan sama, ei oo, mä otan tohon. Oh, the roughneck. Joo. Anna ne hiton vaatteet vaan mulle. Care to trade? Täs nää. Tota, shoot more, reload less. Kyllä mun pitää haulikkoosta. Ja noita. Lisää noita. Ja saa triple, yes. Ai niin, mä en ostanut panoksia, voi juman kautta. Tota, on kauan kusessa, kun mä en ostanut panoksia. Joo. Nyt takaisin sinne. Takaisin sinne sheriffin luokse. Se oli jossain. Mun mielestä se oli täällä. Jep, siellähän se. That's much better. Noni, yes, vihdoinkin käy. What? Here that? That Carlson's always jumping the gun, thinking something's wrong. Probably nothing. Niin, nyt ei oo varmaan mikään väärässä. Katsotaan vaan, niin siellä on oikeesti hirveämäärä tai örimörrejä ja yrittää tappaa kaikki. Ja sit mun pitää mennä sinne pelastaa. Tappaa ne kaikki mun mahtavilla heitto... Mitä mä ostin, heittotähtiä, heittoveitsiä, mitä mä ostinkaan. Joo, ei kiinnosta. Missä se paikka minun pitää mennä? Oisko toi? Oi, mä löysin! Wender's cell, joo. Well, it's about damn time. So, oh, my name is Carlson. Yeah. I manage the well. I was down there inspecting some... Mahtava keskiviikko ilta. Tää on tylsää, tää on perseestä. Ei oikeesti nyt, hopi hopi hip hip. No niin, minun pitää mennä tonne, yes. Pääsenkö mä vihdoin saa jotain toimintaa? Pääsenkö mä tappaa noita rumia tyyppejä? Mm.
Come on. Sano nyt äkkiä, mä pääsen rakentaa jotain. Ei rakentaa, tappamaan. Me want to kill. Yes! They jumped us. Came out of nowhere. You gotta help us. There's some bandages around. Use those electro bolts. Do what you can. Täh! Aa, tää on mun asevalikko, okei. Okay. Mun Settler pistol. Assault rifle. Shotgun ja crossbow. Yeah, easiest job ever, that's right. Dumb bastards didn't even have guns. You find anything yet? Annakaa helvettiin sit. Apua! Älä nyt sano, että mä kuolen heti. Laita taas. Ota taas assault rifle käyttöön. Niin on mulla muuten rautatähtäimetkin. Yes! Hei, tunkakaa ne apua. Pois. Mitäs nää? Mene pois. Striker crossbow. Jee, tää on ihan niinku toi. Mikä se oli se erikoisosa tossa zombiissa? Onks mitään lyöntinappua? Ei taida olla. Ellei jaasta sitten. Ei ku tosta. Mitä sä teet? Apua! Hui hit. Hitto mikä turkaa. Saaks mä tän? Ei. Ei mä en saa sitä. Jes. Nyt tää alkoi muuttua vähän mielenkiintoiseksi. Öljykanisteri, okei. Okay. Ne muuttaa niin. Rattaita. Mutta hei minne mun tänne varmaan. Onko? Ei. Oh, hei tosta. Yes. Mitä siinä luki? Dyn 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 dyn. Ah, yes. Huokaa. Verta vaan roiskuu ruudulle. Nyt täytyy kyllä mennä suojelmaan. Kuole ihan kohta. Tää jätkä kuulostaa niin kiva, kun tää on ottanut damakkeen. Jätkä on niin pikkasen paniikista jotain. Tosta. Jees. Saaks mun sun ase? En saa. Kaverilla joku ihme vesipyssy tai jotain. Käisi kyllä ihan tunnu vesipyssy, mutta se näyttää vähän siltä. Lockgrinder. Onks mulla lockgrinderia?